Bombado, mate. Oi. Terveisiä lentokentältä. Olemme lähdössä tällaisiin Mikon kanssa. Meillä on 11 tunnin lento, joten tämä video on matkustamme lentokoneella 11 tuntia. Olemme menossa businessluokkaan ensimmäistä kertaa ikinä. Upgradeattiin meidän liput sinne, joten vähän ehkä mukavempi toi matkustus tulee olemaan kuin siellä normiosastolla. Muutaman kerran on aikaisemmin ollut Amerikassa, viimeksi 2016. Matkustin silloin siellä normimatkustaman puolella. Näin. Mikon ensimmäinen kerta Amerikassa, jännittääkö? Mut nyt pääsit meidän kanssa bisnesluokkaan 19 tunniksi. Sitten tämmönen pieni juttu, että tultiin tähän kentälle. Tälleen ajois 31 minuuttia meidän koneen nousuun. Tai siis, että meidän pitää nousta koneeseen. Että ei paljon ehditä tässä kentällä nyt hengailemaan. Mennään heti tonne portille ja etsitään meidän lentokone. Kurkkupastillia pitäis käydä ostaa. Onks opettanut tätä kameraa, kun mä zoomaan itestään peilissä? Kulta ei niitä zoomiju. Eikö itestään tarkensi? Joo. Tultiin katsomaan, miltä näyttää business lounge, nyt kun meillä on oikeus tulla. Suihku. Nice. Nyt me tultiin. Joo, 2D ja 2H. Tultiin nyt tähän toiselle puolelle jo ja meidän lentsikka on tuolla. Se on aika iso. Vihdoinkin päästään nousemaan koneeseen. Ei mennä kuin tunti odotellessa tossa. Ja tultiin vielä tänne niin kuin toiselle puolelle, että ei pystynyt mennä ostamaan mitään, koska mun on ihan super kova nälkä. Okei. Okei, elikkä siis täällä on vaikka mitä, esimerkiksi tämmöset tossut, mitkä mä meinaan nyt ensimmäisen laittaa jalkaan. Miten sä oot, Mikko? Mikko sai jo samppania. Mä voin sanoa, että mieluummin matkustan tässä 11 tuntia kuin tuolla toisella puolella. Tänne saa jalat pitkällä, tänne pääsee siis ihan makaamaan. Ja aika mahtavaa, mä en edes tiedä mitä kaikkea tää. Mä voisin tietysti katsoa, mikä tää on. Täällä on siis tämmönen travel kit. Unboxing. Oi, täällä on uusi tämmönen mulle. Hammasharja, purkkaa, korvatulvat ja hieno pussukka. Kippis. Okei, täällä on meidän menu. Toivottavasti mun ääni kuuluu täällä. Mä menen tänne, niin mä voin puhua lujempaa, niin ei kuulu jokaiseen penkkiriviin sitten. Savustettu lohi. Käsin kuorittuja katkarapuja, kirjolohen mättiä, pikkelöitä, kurkkua, puna, piparjuuri, majoneesia ja tilliöljyä. Lämmin hauki, eli tää oli niinku kylmä ruoka toi äsken. Sitten on hauki, Wallenbergia, liekitettyä kuhaa, kantarellirisottoa, lehtikalta, pahdettua kukkakaalia, valkoviiniä, vaniljakastiketta. Sitten on omenakakku jälkkiriksi. Hauskaa. Ja siellä matkustamon puolella. Aika hassa turvavia. Niinku hetkinen, miksi tää mun alempivyö on tämmönen löysä? Täällä on niinku auton turvavyöt. Nyt se alkois lataamaan. Okei, tässä on tämän lentokoneen leffavalikoima, eli täällä on tämä bunkka, mikä mä olin just Janen kanssa katsoa elokuvalta teatterissa. Sisua mä en ole nähnyt, Barbie-leffa, sen mä aion katsoa, koska sitä mä en ole nähnyt myöskään. Okei, eli siis täällä on siis kaikkia uusia. Meille
tuotiin tämmönen liina. Piti kysyä, mitä tällä tehdään. Mut siis pestään kädet. Sulle tuotiin jo toi rulla. No. Toi rulla. Mikä se on? Sulle tuotiin, ota se käteen. Siihen pestään kädet. Tiinko ruoka tulee pian? Miettikää se, joka toi ton, kun mä kysyin siltä, että mitä tällä tehdään. Elikkä nyt tuli tämmönen pikku snacksi, suolapähkinöitä tai suolamanteleita. Sitten mä tilasin vettä ja cherokolaa. Tuollahan olisi vaikka mitään. Voisi tilata, mutta ehkä mitä ei vielä. Kiitos. Hyvä tää lohi. Onko hyvä? Häränposkea. Oh. Nyt mä näen, missä me ollaan. Ja jälkiruoka. Okei, tää oli jotenkin liköriä siis. Mä en tiedä, mitä tää on. Aivan hyvä. Mansikan makusta. Nyt alkoi väsyttää niin kovaa, että pakko alkaa nukkuun. Kello on siis Suomen aika jotain 4, mutta mua väsyttää. Mutta tää oli vähän ajatus niin, että herätään aikaisin ja näin, että saisi nukuttua koneessa. Ja nyt leffakin hetkeksi alkaa kesken. Tää oli siis tämmönen pussukka, minkä sisälle mä meen. Ja sit mä laitan ne silmälaput, joten hyvää yötä. Siinä on Grönlanti. Tää on kameraa tuolta lentokoneen alhaalta. Heräsin. Mä oikeesti nukahdin. Ja siinä on Pauliina. Olisitte kiva päästä sotien. Grönlanti. Siinä on Pauliina. Joo, nyt me otetaan Mikon kanssa Tetris Battle. Eli haskityttö versus Mikko pelaa tuolla. Kumpi on mun? Hups. Mä hävisin yllättäen Tetriksen, nyt seuraava peli tick, rack, toi. Ciao. The next game. Tänne tuli, mä söin. Ui, kiitos. Hups. Kiitos. Tilasin kaakaan. Siis sipsiä, josta aiemmin oli hedelmiä. Ja nyt. Kaakaata. Teki mieli. Nyt on vuorossa netin käyttö. Eli meillä on tunnin ilmainen netti, niin nyt mä käytän sen. Ja tilasin itselleni aika hyvää appelsinmiehen, missä on ginger ale. Käytä internet-kuponkia. Mikäs? Siis Lotta laittoi koirista kuvia, niin kattokaa nyt, mikä ihmeen kuva tää on Diorista. Hyvää huomenta. Olemme taas heränneet ja saatiin nämä kuumat liinat, millä pestä kädet, koska pian tulee ruokaa. No voitko sä? Nyt on lappilaisen herkkuruokaa, porokäristystä ja kaljaa. Erityisesti kaljaa. Nyt on enää tunnin matka ja kävin äsken vessassa ja katsoin tuosta ikkunasta, niin ihan viiva suoraan. Mä en tiedä mitä noi on, onko noi jotain teitä vai mitä noi on. Sellaisia neliöitä tuolla maassa niinku. Ukkosmyrsky paikan päälle, katsotaan.
Päästäänkö me laskeutumaan niinku heti vai? Abbey crew landing in 10 minutes. Saiks sen? Osuukohan kapuu tuohon lentokenttä. Pian se nähdään. Vähän pikkusen vasemmalle. Jui! Mulla on Amerikan sekaan ihan No niin, nyt on sit lennetty Dallasiin. Ja tää video oli tässä. Ja kuvataan sitten seuraava video niin täällä ihan paikan päältä ja katsotaan montako vlogia tältä reissulta tehdään. Elikkä seuraavaan videoon. Kiitos, että katsoit, jos katsoit tänne asti. Ja vaihda joku ylös, tilaa mun kanava. Me nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Sanon ne moikka! Moi.